Niin se joulupukki tuntuu tulleen taas tuonne pörssin puolelle, kun pörssi sen kun vaan nousee viikosta ja päivästä toiseen. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäpoika taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Mä veikkaisin, että tällä viikolla tulee myös aika härkänen jakso, että jos nyt noita osakekursseja katsoo, niin siellä on ollut aika härkänen meininki ja jos nyt oikeastaan yhtään Traders Clubia on katsonut tässä syksyn aikana, niin sulla on ollut aika härkänen näkemys ja nyt se ainakin vihdoin taas tuntuu tuottava hedelmää, kun pörssi on lähtenyt näin kovaa kiima nousuun. Joo, turha tässä härkämarkkinassa on hirveän karhuseksi kääntyä, että varmaan tämä viimeisen parin viikon vahva, oikeastaan supervahva nousu, niin on saanut aika monet karhut tonne kooman puolelle jo. Jos katsoo indeksejä, niin eilen tehtiin uusi vuoden huippu. Nasdaqin SP500 kai kovin kaukana niistä vuoden huipuista, että nyt noustiin jo se 10% ylöspäin sieltä korjausliikkeen pohjasta, kun se korjausliike kokonaisuudessaan oli se noin 11%, eli aika lähellä ollaan niitä vuoden huippuja noissa kaikissa pääindekseissä. Ja indekseistä puheen ollen, niin SP500 ja päivägraafeilla taas lähdetään liikkeelle. Ja viime viikolla, kun tarkasteltiin tätä laskevaa vihreätä trendilinjaa, niin taisit siellä jaksossakin sanoa, että siinä vaiheessa, kun tämä rikotaan tästä ylöspäin, niin todennäköisesti karhutkin kaikkoa sen siljentiin, ja niinhän se näyttää tapahtuneenkin, eli ihan hirveän kova pomppu saatiin siitä, ja nyt tässä vaiheessa sitten, kun toi vihreä viiva on rikottu ylöspäin, niin todennäköisesti tämäkin trendi on vähän niin kuin rikkoutunut, ja turha enää tätä viivaa seurata, niin se voi ottaa pois. Mutta mikä tätä näinkin kovaa nousua nyt sitten oikein ajaa, että kun tässä on kumminkin jo pitkään tultu tai monta kuukautta tultu alaspäin, niin miten tämä nyt ihan yhtäkkiä muutaman viikon aikana tulee näin kovaa ylöspäin? Joo, no mä enemmän katsoin sitä isoa kuvaa, eli täältä niin kuin viime lokakuun pohjista me noustiin poikkeuksellisen vahvasti 9 kuukautta yli 30%. Et siinä suhteessa tämä on aika normaali ja aika normaali kestoinenkin oikeastaan tämä korjausliike 10%. Niin kuin ollaan puhuttu, että se keskimäärin jopa yli 10% korjauksia nähdään vuosittain, vaikka niitä ei ihan joka vuosi nähdäkään. Ja tässä ehti niin kuin kääntymään sentimentti hyvin negatiiviseksi, jos katsoo yksityissijoittajien kyselyä, niin se kääntyi negatiivisemmaksi täällä pohjassa, kun mitä me nähtiin tuossa pankkikriisin aikaa maaliskuussa, kun kuitenkin se karhumarkkina oli vielä paljon lähempänä. Et siinä mielessä tämä niinku sentimentti oli niinku poikkeuksellisenkin negatiivinen, kuten myös katsottiin sitä osakkeita yli 50 liukuvan keskiarvon, joka antoi sen poikkeuksellisen ostosignaalin täällä pohjilla kanssa. Et siinä mielessä tässä oli niinku paljon niinku hyvin ylimyytyä tässä markkinassa, mutta kuitenkin siellä taustalla on se erittäin vahva nousumarkkina, mitä ollaan eletty tässä viimeisen vuoden ajan. Ja sen takia yleensä nämä parhaat liikkeet lähtee semmoisista ylimyydystä tilanteista nousumarkkinassa, niin kuin tässäkin kävi. Ja joku tosiaan kyselikin tässä, kun nähtiin tämä ensimmäinen vahva viikko, kun joka päivä noustiin ylöspäin ja päätettiin perjantai tänne vahvaan nousuun. Nyt varmaan nähdään jonkinlainen korjausliike, kun ollaan noustu näin vahvasti näin lyhyessä ajassa. Niin mä oikeastaan vastasin siihen, että parhaissa liikkeissä ne pullbackit on todella maltillisia. Yleensä senkin jälkeen, kun ollaan noussut tosi vahvasti, niin edelleenkin jatketaan vielä hieman ylöspäin, jolloin oikeastaan se pullback, kun se tulee, niin se kantaa justiinsa ehkä niin kuin sille tasolle, mistä ajatteli, että se ensimmäisen kerran alkaisi, eli ei koskaan niin kuin, ikään kuin shorttaamalla tässä olisi helppoa tehdä rahaa, koska tämä on vaan niin vahva tämä liike, ei oikein saada minkäänlaisia pullbackkejä. Ja tosiaan näinkin vahva liike ylöspäin, niin tämä pullback jää todella maltilliseksi, ja sen jälkeen saadaan taas tosi vahva liike ylöspäin, sen jälkeen muutamia päiviä tässä sivuttain, todella maltillinen korjausliike jälleen, kunnes saadaan tässä pikkasen isompi kynttilä ylöspäin. Eli tämä on ollut niin kuin semmoinen liike, että tähän on ollut tosi vaikea päästä mukaan, jos siinä ei ole niin kuin alun perin ollut tai jos siihen ei ole vaan hypännyt siihen nousuun mukaan. Että korjausliikkeitä tämä ei ole antanut, että oikeastaan vaan niin kuin kertoo sitä markkinan vahvuudesta sitä kautta, että ostajat on ollut koko tämän nousuliikin tässä niskan päällä eikä ole antanut karhuille tai korjausliikkeelle mitään sijaan. Et toki nyt kun ollaan noussut tämä jo 10% tässä SP500 puolella, niin jossain vaiheessa me nähdään muutaman prosentin korjausliike tässä ainakin ja uskon sen olevan ennemminkin ostopaikka. Ja tässä kanssa kun katsoo näitä liukuvia keskiarvoja, niin tässä viimeisen viikon aikana nämä on kääntynyt nyt vihdoinkin siihen täydelliseen asentoon, eli nämä on kaikki oikeassa järjestyksessä ja kaikki osoittaa nyt myös ylöspäin. Eli tässä tilanteessa ainoa, mitä kannattaa tehdä teknisen analyysin näkökulmasta on se, että hakee niitä korjausliikkeitä ja hypätä mukaan siihen seuraavaan liikkeeseen ylöspäin sitten.
Ja korostaaksemme vielä tätä nopeutta tuossa korjausliikkeen korjauksessa, niin tämä graafi kuvaa hyvin sitä, eli tämä nykyinen 16 päivän kestoinen 10% nousu on toisiksi nopein, koska 98 vuonna meillä on ollut vain 6 päivässä tämmöinen 10% nousu. Niin tässä kun katsotaan 60-luvulta lähtien tätä dataa, niin ei näitä tämmöisiä näin nopeita nousuja ihan joka vuosi tule. Ja jos lisätään tähän vielä yksi statistiikka, eli kuinka monta päivää ollaan menty ilman uutta kaikkien aikojen huippua tuolla SP500 puolella, niin tästä nähdään, että kuinka monta treidipäivää nyt ollaan menty, ja jos katsoo niin kuin historiallista mediaania tai keskiarvoa näissä pidemmissä korjausliikkeissä, niin nyt ollaan aika pitkälti siellä niin kuin pisimmästä päästä, mitä ollaan menty. Et meillä on nämä outlier-vuodet, eli tuo finanssikriisi ja IT-kuplan jälkeinen pitkä laskumarkkina, mutta nuo kaikki aikaisemmat pidemmät laskut on ollut suurin piirtein näin pitkiä tai nämä pisimmät periodit, kun ei olla tehty sitä uutta kaikkien aikojen huippua. Eli nyt jos niin kuin vanhat merkit paikkansa pitäisi, niin voi sanoa, että niin kuin aika niin kuin näillä näppäimillä tulisi sitten se kaikkien aikojen huippu myös siellä SP500 puolella. No tuo SP500 ei ihan vielä tämän vuoden huippuja kerennyt tekemään, mutta Nasse on ollut tosi vahva, eli siellä käytiin jo tämän vuoden huipuissa, ei olla ihan hirveän kaukana myöskään ATH-lukemista. Tosiaankin eilen tehtiin tämän vuoden huippu, ja jos katsotaan noita kaikki aikojen huippuja, niin se on 4% nämä matkaa sinne, eli kun ollaan tultu toi 50% tuolta vuoden takaa pohjilta ylöspäin, enää 4%, niin ollaan tuolla kaikki aikojen huipussa, eli hyvinkin lähellä niitä, ja se on vaan ennemminkin ajan kysymys, että mennäänkö sinne jo tämän vuoden puolella vai vasta ensi vuonna. Ja Euroopassakin alettu näyttää elon merkkejä, että DAXikin kivunut takaisin ton 200 liukuvan päälle, että vaikka tuo näytti aika surkealta tuossa jossain vaiheessa vielä kuukausi pari takaperin, mutta nyt pikkuhiljaa niin aletaan sielläkin heräilemään, niin varmaan tämä on myös aika positiivista sekä Euroopassa että myös Helsingissä. Joo, globaali osakemarkkinoiden kannalta positiivista se, että toi nousu ei koske pelkästään jenkkejä, ja DAXi, joka teki kaikki aikojen huipun kuitenkin tuossa heinäkuussa, niin on noussut taas aika lähelle niitä, että jos tätäkin mittaa, että kuinka kaukana ollaan tuosta ATH-lukemasta, niin se on itse alle 4%, eli ollaan jopa sitä Nasdaqia lähempänä ATH-lukemaan tuolla Saksan pörssissäkin, että tämäkin näyttää tässä aika hyvältä, että etenkin justiinsa se, että ollaan kivuttu näiden kaikkien liukuvien etenkin tuon 200 yläpuolelle takaisin näin nopeasti, niin vahvistaa tätä teknistä kuvaa, ja ennemminkin tässäkin, niin kuin, jos nähdään korjausliikkeitä alaspäin, maltillisia korjausliikkeitä, niin ne on ehdottomasti enemmän ostopaikkoja. Ja jos katsotaan vielä tätä kotopörssiä, joka tunnetusti on se ollut kaikista heikoin näistä, niin täällä nähdään, että tämä nousu täältä pohjista on ollut just toi 10% oikeastaan niin kuin noissa muissakin indekseissä, ja tämä tietysti teknisesti näyttää huomattavasti heikommalta, kun ollaan tämän laskevan 200 alapuolella, mutta kuitenkin piristävää, että se Helsingin pörssin aliperformanssi ei nyt ainakaan jatkunut tässä viimeisen noin kuukauden aikana, vaan se nousu on tarttunut myös tälle puolelle, ja siten tässä on ainakin jonkunlainen mahdollisuus siihen, että nämä Helsingin pörssin pohjat olisi jo takana täällä lokakuussa. Niin kuin äsken katsottiin, niin Jenkeissä ollaan hyvin lähellä ATH:ta sekä SP500 että Nassessa, Saksassa, sielläkin ollaan nykyään hyvin lähellä ATH:ta. Okei, Suomessa ei olla ihan hirveän lähellä ATH:ta vielä, ja onko se just se syy, minkä takia edelleen tuntuu, että tämän tyyppiset kommentit tulee mediassa vastaan ja puhuvat päät talouden ympärillä, niin on edelleen hirveän negatiiviset. Onko se vaan sitä, että koska me ollaan täällä koto-Suomessa, täällä taloudella menee huonosti ja osakemarkkinallakin menee huonosti, niin on hirveän vaikeaa olla optimistinen? Se on hyvä kysymys, ja tässä on tosiaankin lainauksia viime viikolta. Mä olin paikalla viime viikolla sijoitusmessuilla, katoin muita sijoitustapahtumia tallenteina, luin uutisia mediasta, niin tässä on niinku suoria lainauksia siitä, mitä tämmöiset puhuvat päät sanoo tällä hetkellä taloudesta ja osakemarkkinoista, ja ne on pääosin todella negatiivisia ne kommentit, ei pelkästään Helsingin pörssistä, vaan ihan jos katsotaan niin kuin jenkkidataa ja puhutaan jenkki-indekseistä, niin sekin nähdään jotenkin niin kuin erittäin haastavana sijoituskohteena tällä hetkellä. Jos se mietä jenkkejä, missä kaikki on mennyt todella hienosti tänä vuonna, katsotaan vaikka globaaleita osakemarkkinoita, niin myös globaalit osakkeet on noussut tänä vuonna 17%
tämän vuoden alusta pelkästään, sieltä viime vuoden pohjalta vielä selkeästi enemmän. Eli ollaan selkeästi nousumarkkinaan globaalisti osakemarkkinoilla, ja sen takia onkin niin kuin vaikea nähdä, mistä se negatiivisuus oikein kumpuu. Et meillä on paljon talousmittareita, missä edelleenkin niin kuin ollaan menty negatiivisempaan suuntaan, mutta toisaalta se on jatkunut tosi pitkään se heikko kehitys ja se supistuminen niissä talousmittareissa. Ja niin kuin tiedetään historiasta, niin jossain vaiheessa ne yleensä kääntyy nousuun. Eli tämmöisen pidemmän heikon jakson jälkeen, niin nyt kun se on kestänyt jo niin pitkään, niin on paljon todennäköisempää, että me ollaan sen heikon jakson lopussa, mitä osakemarkkinat on hinnoitellut jonkun aikaa tällä omalla nousullaan. Joten mun on vaikea henkkoht löytää perusteita tälle pessimismille tai tälle skeptisyydelle siitä, että osakemarkkinat tuottaisi jatkossa jotenkin todella heikosti. Et ennemminkin nimenomaan, että silloin kun meillä on näitä heikkoja jaksoja ja ollaan nähty pidempiä karhumarkkinoita, niin kuin vaikka Helsingin pörssin nyt ollaan tultu se 2 vuotta alaspäin, niin silloinhan on kaikista paras aika ostaa, kun ollaan siellä heikossa taloussuhdanteessa, osakkeet on laskenut pitkään. Ja tämä on se, mitä nämä samat kommentaattorit opettaa nousukaudella, mutta nyt kun ollaan täällä ikään kuin laskukaudella ja mahdollisesti lähellä pohjaa tai ainakin niin kuin, menossa siihen pohjan suuntaan, niin silti nyt nämä kommentit on niin kuin hyvin pessimistisiä ja ennemminkin mun mielestä karkottaa sijoittajia tai potentiaalisia aloittajia, kun nyt olisi niin kuin parhaita aikoja lähteä mukaan tähän markkinaan. Et mun mielestä tämä kuvio kuvaa just hyvin sitä niin kuin markkinasykliä, mikä niin kuin tunnetaan ja tiedetään, ja se pessimismi, missä me ehkä ollaan niin kuin menty koko tämä vuosi, niin on kääntynyt niin kuin tuohon skeptisyyden suuntaan, että voiko tämä nousu perustua mihinkään, kun näyttää vielä niin heikolta. Ja kaikessa sijoituskirjallisuudessa tunnistetun sijoittajapsykologian mukaisesti, että näinhän tämä kuuluukin aina mennä, että aina kun se nousumarkkina on alkanut, niin ei uskota siihen ja nähdään paljon syitä, että minkä takia se jatkuisi vaan se lasku, mitä nyt ollaan niin kuin peruutuspeiliin todistettu pidemmän aikaa. Ja tässä niin kuin jos miettii näitä niin kuin markkinakommentaattoreita, niin jotenkin tuntuu siltä, että kun se konsensus on se negatiivinen ja niin kuin kaikki lukee sitä, mitä muut puhuu mediassa ja miten ne kommentoi varovaisesti, niin kukaan ei oikein uskalla olla se semmoinen Olli-optimisti, joka niin kuin uskaltaa erottua sitä massasta ja uskaltaa olla eri mieltä, koska nimenomaan ne, jotka on eri mieltä, niin ne sitten joutuu tikunnokkaan, jos osoittautuukin, että ne oli väärässä. No mutta onneksi meillä on yksi Olli täällä. Inflaatiohan on tuntunut olevan yksi niistä syistä, minkä takia tänä vuonna just tämä tämmöinen niin kuin pessimismi on ehkä vellonut hirveän laajalti, ja ainakin koko vuoden tuntuu olleen semmoinen narratiivi, että koska inflaatio ei voi tulla niin nopeasti alas, kun sen haluttaisiin tulevan alas, niin sen takia tämä koko globaali talous menee sitten jonkinnäköiseen taantumaan. Mutta viime viikollahan me saatiin taas inflaatiolukuja, ja ne oli taas ilmeisen hyvät, koska osakemarkkina ainakin teki aikamoisen pompu sinä päivänä, kun nämä luvut tuli ulos. Joo, jos miettii tosiaan sitä narratiivia, mikä oli tuossa viime vuoden vaihteessa ja vuoden alussa, niin mehän tultiin tähän vuoteen, kun inflaatio Jenkeissä oli vielä yli 7%. Ja silloin tosi harva usko siihen, että me päästäisiin edes hirveästi alle 5%, saati 4%, eikä ainakaan mihinkään 3%, eikä ainakaan kesällä niin kuin sinne päästiin. Eli tuossa taas niin kuin näki sen, että kaikki taas toisteli sitä samaa inflaatio-ongelmaa, vaikka niissä kuukausitason luvuissa oli jo täysin nähtävissä se, että jos se inflaatio ei uudestaan kiihdy tässä vuoden 2023 aikana, niin ne tulee itsestään tippumaan ne kovat vertailukaudet pois sieltä, eli se kovan inflaation aika, mikä jäi sinne vuoteen 2022. Ja niinhän tuossa kävi, että kun toi luku, mikä nyt viime viikolla tuli, eli 3,2%, niin siitä 2,2% muodostaa tämä asumiskustannusinflaatio, eli tämä keltainen palkki, ja kaikki nämä muut inflaatiokomponentit muodostaa vaan 1% siitä. Eli jos miettisi niitä asumiskustannusinflaatioita, joita ei todellisuudessa ole lähellekään vertaa, niin ollaan käytännössä siellä Fedin 2% tavoitteessa ja sen alapuolella tällä hetkellä. Ja yksi syy, minkä takia toi viime viikon raportti aiheutti innostusta tuolla markkinoilla, on se, että se oli alinta inflaatiota koko viimeisen 12 kuukauden aikana, eli se oli 0,0%, eli hinnat ei noussut lainkaan ensimmäistä kertaa nyt 1 kuukauden aikana viimeisen 12 kuukauden tarkastelujaksolla.
Ja siten se oli positiivinen merkki niille, jotka on pelännyt sitä inflaatiota, mutta mä oon edelleenkin peloissani, niin kuin on aikaisemmissa jaksoissa monesti toistanut sitä, että tässä on suurempi vaara sille deflaatiolle ja sille talouden sakkaamiselle, kun nostettiin korkoja näin korkealle, minne niitä ei olisi tarvinnut missään vaiheessa nostaa tämän inflaatiotaistelun takia, vaan tämä inflaatio olisi tullut aivan itsestään alas, kun oltaisiin vaan jaksettu odottaa. Nyt meillä on riskinä se, että aiheutetaan tarpeettomasti ja turhaan taantuma. Eli tämä inflaatiotaso, missä tällä hetkellä ollaan, niin sehän on aika turvallinen ja aika vaikea nähdä, kuinka tässä olisi mitään niin kuin uutta inflaatiopurskahdusta tulossa. Et jos miettii vaikka, että mitä viimeisen 15 vuoden jälkeen finanssikriisin jälkeen on tapahtunut on inflaation suhteen, niin harva puhuu siitä, että minkälainen inflaatio-ongelma meillä oli vaikka vuonna 2011, kun inflaatio Jenkeissä oli 3,9%. Jonka jälkeen se tuli alaspäin. Tai vuonna 2017, kun oltiin 2,7%, vuonna 2018 inflaatio Jenkeissä oli 2,9%, eli me oltiin ihan näillä tasoilla, missä me nyttenkin ollaan, ja silloin inflaatio-ongelmasta ei puhunut yhtään kukaan. Mutta nyt taas, kun se on meillä tässä peruutuspeilissä inflaatio-ongelma, niin kaikki puhuu siitä, vaikka niin kun on aika selvää, että se inflaatio-ongelma on jo kadonnut ja tulee hellittämään tässä vuoden 2024 aikana varmasti selkeästi näiltä nykytasoiltakin. Jos nyt puhutaan sitä peruutuspeiliin katsomisesta, niin mehän ollaan teollisuuden puolella nähty jo hyvin pitkään supistumista. Et nyt esimerkiksi tässä kuvaajassa niin tämä punainen aikakausi on kestänyt hyvinkin pitkään. Et se olisi totta kai ihan normaalia, että sitten kun ollaan tuossa niinku ehkä ekan, tokan tai jopa kolmannenkin punaisen palkin kohdalla ollaan sitä mieltä, että voi ei, nyt tässä mennään huonompiin aikoihin. Mutta se, että kun tämä on nyt kestänyt jo toista vuotta, niin luulisi, että tässä pikkuhiljaa alkaa vähän jo kääntymään. Et ehkä tässä nyt ihan niin kuin kohta voisi olla se kääntymisen paikka, että sitten lähdetäänkin ylöspäin. Joo, tässä tosiaankin näkyy noin globaalit ostopäällikköindeksit, ja niin kuin näkyy, että viimeisen 25 vuoden aikana nyt ollaan kuukauden päässä siitä pisimmästä tämmöistä teollisuustaantumasta tai teollisuuden supistumista, mitä tässä ollaan nähty. Ja mitä viittasin tuossa aikaisemmin itsekin siihen, että kun meillä on ollut tätä heikkoutta eri sektoreilla, vaikka talous itsessään onkin vielä niin kuin pitänyt pintansa, etenkin Jenkeissä, mutta tämä on kestänyt tämä supistuminen jo niin pitkään, että ennemminkin me ollaan sen heikon jakson loppupäässä jo niin kuin tälläkin mittarilla mitattuna, kun mietitään sitä, että miten pitkään tämä heikkous kestää. Että tämäkin on ennemminkin taas niin kuin positiivinen signaali siitä, että koska se on kestänyt niin pitkään, niin se tuskin tulee enää kestävään hirveästi pidempään. Me ei koskaan voida tietää sitä, että mikä se todellisuus tulee olemaan, mutta me voidaan niin kuin historiaan nähden peilata sitä, että ollaanko me ennemminkin sen niin kuin supistumisen alkuvaiheella vai loppuvaiheella. Ja tästä niin kuin on aika helppo vetää se johtopäätös, ennemminkin ehkä kuitenkin siellä lopussa. Ja toinen asia, mikä on niin kuin etenkin karhuleirissä ollut semmoinen, mistä on hirveästi nähnyt tässä jo niin kuin käytännössä yli vuoden ajan puhetta, on nämä johtavat taloudelliset indikaattorit, tämä Lei-indeksi, mitä Jenkeissä julkistetaan. Ja nyt ollaan tämmöisessä niin kuin poikkeuksellisessa 19 kuukauden supistumisen tai negatiivisten lukujen putkessa. Ja tätä pidempiä jaksoja ei olla nähty kuin tuossa finanssikriisin yhteydessä ja 70-luvulla viimeksi. Eli normaalisti nämä niin kuin negatiivisten lukujen putket kestää paljon vähemmän aikaa, mutta sitten kun on tullut näitä poikkeuksellisen pitkiä, niin ne on ollut suurin piirtein näin pitkiä, missä me nyt ollaan. Jos katsoo kanssa noita taantumia, mitkä tuohon on värjätty, niin yleensä nimenomaan nämä niin kuin loppuu tuossa taantuman loppuvaiheella ja sen jälkeen alkaakin ne paremmat ajat. Ja niin kuin tietää, niin osakemarkkina ohjaa jo selkeästi ennen kuin se taantuma loppuu. Eli siinä mielessä tämä niin kuin kaikki heikkous, mitä me ollaan nähty, niin ehkä niin kuin jopa tästä heikkoudesta, joka ei ole koskaan johtunut edes taantumaan, niin ollaan vaan pääsemässä yli ja mennään kohti parempia aikoja ja sitten laajemminkin. Ja yksi asia, minkä tästä voi ottaa vaikka esimerkkinä, on se, mistä me puhuttiin kanssa vuoden alussa ja viime vuoden lopussa. Eli silloinhan me nähtiin näitä massa-irtisanomisia teknologiasektorilla. Me nähtiin, että nämä isoimmat yhtiöt irtisanoi kymmeniä tuhansia ihmisiä, ja silloin oli nimenomaan se pelko siitä, että okei, nyt tämä työmarkkina pettää alta, niin tästä taas näkee sen, että miten tämä on niin kuin jatkanut kehittymistään. Että taas niin kuin karhuleiri nosti tätä kuvaajaa silloin vuodenvaihteessa, ja tuossa ykköskvartaalilla tänä vuonna esiin, että okei, että nyt tämä on se indikaattori, että nyt se alkaa se taantuma, ja sen jälkeen se karhuleiri yllättäen ei ole nostanut taas tätä ollenkaan esiin, vaan sitä ollaan lopetettu puhuminen, koska tämä ei nyt taas puhu sen puolesta, mitä sanomaa ollaan koetettu levittää. Eli mitä mä itse vedän tästä johtopäätöksenä on se, että vähän niin kuin täällä teknologiasektorillakin
käytiin semmoisessa niin kuin minitaantumassa, mutta se taas ajoittui eri aikaan kuin niillä muilla sektoreilla, ja sen takia tämä niin kuin heikkous ja ne irtisanomiset silloin, mitä silloin tehtiin, niin sitä kautta jo niin kuin tervehdytti sitä sektoria, ja nyt jos miettii sitä, että voisiko tämä alkaa uudestaan, niin tuskin ei, tai ainakin niin kuin tämäkin jo laimentaisi sitä vaikutusta, koska niin kuin ne turhat työntekijät karsittiin sieltä pois jo tässä viime vuoden vaihteessa. Se on ehkä vähän erikoista, että nyt kun tässä katsoo näitä muutamaa slaidia takaperin, niin yleinen konsensus on sitä mieltä, että inflaatio olisi ongelma, vaikka me sitten taas tämmöiset peruspulleja niin kuin dataa ja statistiikkaa seuraten, niin ollaan ehkä enemmän sitä mieltä, että deflaatio saattaisi ehkä olla jossain vaiheessa tulevaisuutta se ongelma, joka on taas vastakohta sille inflaatiolle. Ja teollisuustaantumassa ollaan todennäköisemmin lähempänä sitä pohjaa kuin sitä taantuman alkua. Ja sitten taas tämä työllisyystilanne, mikä Jenkeissä on ollut todella vahvaa koko ajan, niin siellä ollaan ikään kuin jo siellä paremmalla puolella. Eli kaikki nämä tämmöiset peruutuspeiliin katsovat indikaattorit, jotka nyt on hyvin lähellä ainakin sitä pohjaa, niin eikö luulisi, että nimenomaan sen kaiken datan avulla yleinen konsensus päättelisi niin, että tästä päästään ylöspäin eikä mennä entisestään huonompaan suuntaan? Mikä sitten taas omalta osaltaan vaikuttaa siihen osakemarkkinoiden kehitykseen positiivisesti, koska osakemarkkinat ei ole sama asia kuin mitä talous. Ja nimenomaan osakemarkkinat ei varsinkaan ole sama asia kuin mikä talous tällä hetkellä, vaan ne osakemarkkinat koittaa ennustaa sitä, että mitä taloudessa tapahtuu seuraavaksi. Ja kuten tuossa äsken sanoit, niin ennemminkin niin kun on helpompi nähdä ainakin mun, että siellä tapahtuu parempia asioita tässä, kun mennään eteenpäin ensi vuoteen ja varsinkin kun mennään sitä seuraavaan vuoteen. Eli tuossa kun kalenterit kohta hyppää tuonne vuoteen 2024, ei ole enää hirveän montaa viikkoa kuitenkaan, niin osakemarkkinatkin alkaa miettiä sitä vuotta 2025. Että nyt jos tuntuu niin kuin pahalta miettiä vielä sitä vuotta 2024, niin miettikää vuotta 2025, että voisiko silloin edes tapahtua niitä parempia asioita, mitä osakemarkkina ensi vuonna alkaa kuitenkin hinnoittelemaan sitten. No sitten jos siirrytään ihan toiseen aiheeseen, eli markkinoilla olevaan likviditeettiin. Niin Fedihän on silloin, kun oli koronaa ja muuta, on kasvattanut tasettaan, mutta nyt sitten pari vuotta niin on taas sitten supistanut tasettaan. Ja lähtökohtaisesti ainakin oletus oli se, että siinä vaiheessa, kun tase pienenee, niin se likviditeetin markkinoillakin pitäisi pienentyä. Mutta nyt kun katsotaan pari vuotta taaksepäin, niin ei se likviditeetti ihan hirveästi ole kumminkaan pienentynyt. Mistäs moinen? Joo, ja ainakin odottiin sitä, että osakemarkkina olisi laskenut sitä mukaan, kun toi tase pienenee. Et jos katsotaan tuota sinistä kuvaa, ja tuossa nähdään, että toi nettolikviditeetti ei ole laskenut nyt vuoteen, ja jos miettii tätä vuotta osakemarkkinoilla, niin kuin äsken käytiin läpi, niin indeksit meni sinne uusiin huippuihin tälle vuodelle samaan aikaan, kun tase on jatkanut pienentymistään. Eli näiden välillä ei ole ollut nyt korrelaatiota, ja toi nettolikviditeetti on se tärkeämpi puoli tuossa, eli kun se ei ole jatkanut supistumistaan, niin myöskään osakemarkkina ei ole reagoinut siihen negatiivisesti. Ja tämä on tosiaankin vaan tuo Yhdysvaltain tilanne, eli vaikka täällä tehdään sitä taseen supistamista, niin se ei ole vaikuttanut negatiivisesti. Pitää miettiä myös sitä globaalia tilannetta. Tiedetään, että Japanin keskuspankki, Kiinan keskuspankki, ne kasvattaa edelleen tasettaan. Eli itse asiassa globaali nettolikviditeetti on vielä huomattavasti korkeammalla ja ollut nousussa tässä viimeisen vuoden aikana, joka on tukenut globaaleita osakkeita. Mulla ei valitettavasti ole sitä graafia, mutta olen nähnyt tässä ihan viimeisen viikon aikanakin sen graafin, missä ollaan käytännössä niin kuin nettolikviditeetin, globaalin nettolikviditeetin kannalta siellä kaikkien aikoina huipputasolla suurin piirtein. Eli se on tällä hetkellä väärä argumentti, että koska keskuspankit pienentävät taseitaan, niin osakemarkkinan pitäisi laskea. Näin ei tällä hetkellä ole, että se nettolikviditeetti, joka on tärkeämpi kuin pelkästään se taseiden summa, niin se on tällä hetkellä ennemminkin nousussa kuin laskussa. Ja itse asiassa viimeisen vuoden aikana se ei ole tosiaankaan niin kuin laskenut lainkaan. Enkä itse myöskään näe kovin todennäköisenä, että tässä jatkossa tämä nettolikviditeetti kääntyisi mitenkään selkeästi laskuun, mikä aiheuttaisi erityistä painetta tuonne osakemarkkinalle. Eli nämä keskuspankkien omat taseoperaatiot ja muut ei muun arvion mukaan ainakaan niin kuin hirveästi tule vaikuttamaan ainakaan negatiivisesti tuonne osakemarkkinoihin tässä niin kuin keskipitkällä tähtäimellä. Ja jos siirrytään toiseen, joka vähän liittyy tähän niin kuin osakemarkkinan likviditeettiin, mutta toista kautta, eli siihen, että kuinka paljon rahaa on parkeerattu tällä hetkellä osakemarkkinoiden ulkopuolelle. Ja ehkä jos miettii sitä niin kuin negatiivista sentimenttiä, mikä tässä niin kuin osakemarkkinoihin edelleenkin liittyy, niin mitä sitten tehdään, kun ajat paranee ja data alkaa näyttämään myös hyvältä ja kommentit liikkuu enemmänkin siihen niin kuin optimistisempaan suuntaan, siirrytään siihen seuraavaan selkeäseen nousukauteen tuolla osakemarkkinoilla, niin mitä käy silloin rahamarkkinarahastoille yleensä? No,
niitä aletaan sijoittamaan sinne riskisempään omaisuusluokkaan, eli osakkeisiin, koska haetaan vielä korkeampaa tuottoa kuin mitä koroista voidaan saada. Etenkin samaan aikaan ne korot vielä lähtee sitten laskuun. Et nythän tuo käteisen määrä noissa rahamarkkinarahastoissa on tuolla kaikkien aikojen huipuissa ja takana on tuommoinen aika vahva nousu niissä. Että tuohon graafiin on merkattu noita aikaisempia nousuja, jotka päättyy tuonne vuoteen 2020 ja 09, joiden jälkeen tuolla osakemarkkinoilla taas tapahtuu aika hyviä asioita, kun näiden rahamarkkinarahastojen varat kääntyy laskuun, kun ne ennemminkin siirtyy sinne osakemarkkinan suuntaan. No mitä tästä kaikesta piti nyt sitten jäädä käteen, niin edelleen ollaan härkeä niin kauan kuin ollaan SP500 puolella yli 4 tonnissa, ja sitten jos jostain syystä nyt sitten valahdetaankin ihan reippaasti tuonne alle 3800, niin otetaan sitten taas karhulasit päähän ja katsotaan tilannetta uudemman kerran, mutta ilmeisesti hyvin härkeä edelleen ja oikeastaan ei mitään muutoksia tänne Master Slidelle. Eli odotellaan vaan niitä uusia kaikkien aikojen huippuja, eikä toki unohdeta sitä, että jos data muuttuu, alkaa kertomaan siitä, että sitä heikkoutta alkaa tulemaan, niin ollaan valmiita muuttamaan aina sitä mielipidettä, mutta tällä hetkellä niin ei ole tapahtunut, ja niin kuin kaikki data tällä hetkellä viittaa mun mielestä siihen, että ennemminkin niin kuin jopa niin kuin se talousdata alkaa kääntymään kohta parempaan suuntaan ensi vuoden puolella, ja osakemarkkina tulee jatkamaan sen ennakointia tässä niin kuin seuraava 12 kuukauden aikana, ja ennemminkin menee ylöspäin sen vahvemman datan tukemana, vaikka voidaan nähdä tässä vielä niin kuin jonkunlaista heikkoutta kuitenkin seuraavan 6 kuukauden aikana, koska ollaan edelleenkin siinä niin kuin jonkunlaisessa rullaavassa taantumassa, jossa sitä heikkoutta ollaan nähty. Että varmaan niin kuin niitä heikkoja datapointteja löytyy ja niitä on niin kuin hyvä seurata, että mihin suuntaan ne kehittyy. Ja sitten kurkitaan salkkuihin. Ja sä Jukka, niin sulla on melkein 28 pinnaa ja tälle vuodelle tuottoa. Se on aika mojova tulos tälle vuodelle. Kyllä, Suomi-osakkeet, joita näköjään aika läheltä pohjia onnistuu poimimaan ja niiden päällä ja on pystynyt istumaan käsien päällä ainakin, että ei ole mennyt myyntinapille. Ja toi Talenomikin näköjään yli 20% tuottanut jo ja Reveniokin ihan mukavasti ja sitten ihmetellään, mitä tuolle Finnairille tapahtuu tuossa, kun toi anti vielä päättyy ja osakkeet yhdistyy, että mihin suuntaan se osake jatkaa. Mutta pidetään sen vähän pidempään myös toi Finnairkin tuolla salkussa, niin on tämmöinen kiva Suomi-osakepaino, joka taitaa olla noin 45% nyt salkusta ja se on toiminut mukavasti salkku tänäänkin uudessa ATH:ssa, mutta sun salkku on mennyt ihan selkeästi ohi. Uranissa on tapahtunut ilmeisesti jotain. Joo, ja tuossa on äskeisen osion viimeinen puheenvuoro aika hyvin kiteyttää just sen, mitä tässä Uranissakin on käynyt, eli kun on vaan maltillisesti jaksanut odottaa, ja kun on vahva teesi siinä takana, mihin itse uskoo, niin sitten vaan kökötetään ja odotetaan, ja tässä on nyt Uranin hinnassa, nimenomaan siinä spottihinnassahan nyt on ollut positiivista kehitystä, että se on noussut rajusti nyt sitten sieltä 70 noin 80, mikä totta kai sitten ajaa näitä Uranin osakkeita ylös, ja niin kuin kuvaajasta näkee, niin on aika raju pomppu tullut nyt viimeisen viikon aikana, ja vihdoin ja viimein taas ollaan Jukka-pojan yläpuolella, ja selkeästi indeksiä paremmin mennyt, mikä totta kai nyt tuli ehkä tässä niin kuin se ensimmäinen tavoite, mutta tässä on vielä taas vuotta jäljellä. Tässä ehtii tapahtua vaikka ja mitä. Mutta Uranissa ehtii tapahtua vielä vaikka Uranissa ja mitä. Nimenomaan, se tekee isoja ja nopeita liikkeitä, mutta kyllä mä uskon, että joulupukkiralli myös siellä Uranipuolella rallattelee loppuvuoden ylöspäin. Tiedätkö, mikä on toinen, missä tullaan varmasti näkemään paljon mielenkiintoisia, vaarallisia tilanteita? Olisiko live-treidaus? Taitaa olla, nimittäin viikon päästä. Jakso numero 200. Eli siellä pari vanhaa tuttua naamaa, Kristian Kannus ja Jukka Lepikkö, mutta sitten pari uuttakin hefeä saatu paikalle, eli Juho Haverinen ja Lari Heinonen. Ja nämä 4 tyyppiä nyt sitten plus meikäläinen. Kello 16 aloitetaan striimiä. Siinä on sitten jättipläjäys jakso numero 200 muodossa. Ja toivon mukaan niin saadaan paljon tuotollisia treidejä siinä. Oliko siinä pari tuntia aikaa veivata vai mitä siinä on? 3 tuntia suurin piirtein. 3 tuntia ja meikä mandoliini sekoilee siinä lavalla sitten näiden muiden ukkeleiden kanssa ja toivottavasti saadaan niitä vauhtia vaarallisia tilanteita. Kyllä, tulkaa siis linjoille, saa kysyä kysymyksiä silloin livenä, eli kannattaa myös sen takia tulla sinne katsomaan ja kyselemään. Ja ennen kuin päästetään teidät eteenpäin muihin hommiin, niin muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja me nähdään sitten jakso numero 200 ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.